Eli tarkoituksena on luoda brändin ja yleisön yhteiskeitto. On hyvin tärkeää se, että lähdetään rakentamaan aitoa yhteyttä brändiin ja sen tärkeimmän yleisön välille. Ainesosat, mitä me tähän keittoon tarvitaan, on tietenkin kohderyhmien syvä ymmärrys. Eli meidän pitää tunnistaa ja ymmärtää, ketä se siinä meidän kohderyhmässä on ja millaisia odotuksia heillä on. Eli ei ainoastaan vaan niitä persoonia, vaan ymmärtää esimerkiksi millaisia haasteita niillä asiakkailla oikeasti on siellä arjessa, mikä heitä motivoi henkilökohtaisella tasolla ja mihin unelmaan se sitten niin kuin siellä tähtäävät. Toinen tärkeä ainesosa on toi brändin oma persoona, eli meidän pitää tuoda ilmi rehellisesti ja mahdollisimman kirkkaasti se, mitä me ollaan, ja vastaavasti myös se, että mitä me ei oikeasti olla. Eli tällä erottaudutaan myös kilpailijoista. Ihan hyviä tämmöisiä niin kuin, konkreettisia esimerkkejä on esimerkiksi Oddly. Sen lisäksi me tarvitaan reseptiä aitoa tarinankerrontaa, joka keskittyy hyötyihin ja vetoo niihin tunteisiin. Eli meidän pitää jättää ne niin kuin, palvelun tai tuotteen ominaisuudet huomattavasti pienempään rooliin. Reseptiin tarvitaan myös erottavia ja puhuttelevia visuaalisia elementtejä, kuten kuvia, värejä ja sellaisia, mitkä heijastaa sen kohderyhmän maailmaa ja ovat tunnistettavissa. Eli ei käytetä ihan mitä tahansa kuvia, vaan nimenomaan sitä, mikä on niin kuin siellä brändille ominaista. Sen lisäksi tietenkin johdonmukainen äänensävy, ja se toimii tämän keiton liemenä, eli se sitoo kaikki nämä sulavasti yhteen. Mausteina meillä on empatiaa, eli kyky asettua oikeasti siihen asiakkaan saappaisiin, luottamusta, hitaasti niin kuin maustaa tavallaan sen meidän keiton, mutta sitten kuitenkin sen lopputuloksen kannalta ihan äärettömän tärkeä. Sen lisäksi me tarvitaan oikeasti ripausrohkeutta, eli erottautuu ja uskallusta erottautuu ja pahoittaa myös jonkun niin kuin, mieliä, mutta ne, kenen mieliä me pahoitetaan, ei tyypillisesti myöskään kuulu siihen kohderyhmään. Ja sen lisäksi me tarvitaan johdonmukaisuutta ja sitä nyt tarvitaan niin kuin kaikessa tekemisessä, mikä liittyy brändiin. Sitten keiton valmistus, eli esivalmistelu. Tunnetaan ne meidän vieraat. Meidän pitää tavallaan levittää ne kohderyhmä ymmärryspöydälle, pilkkoa ne selkeiksi ostajapersooniksi ja tutkia oikeasti niitä jokaista palaa huolellisesti. Ja tämä on niinku se tärkein raaka-aine ja se määrittää niinku ihan täysin, että tullaanko me onnistua tässä keitoksessa vai ei. Sen jälkeen meillä tulee liemen keittäminen, eli määritellään se äänensävy, lisätään se brändin persoona ja haudutellaan siitä pikkuhiljaa se keitto kasaan. Ja meidän pitää niinku tässä kohti päättää, että onko se meidän liemi, lämmin ja ystävällinen, asiantunteva, selkeä vai inspiroiva vai kenties energinen. Eli haudutellaan semmoinen maku, kunnes se on hyvin tunnistettava ja tämä toimii niin kuin pohjana kaikelle sille viestinnälle. Sitten lähdetään lisäämään aineksia, eli kootaan ne sisällöt, lisätään se tarinankerronta, puhutaan niistä aiheista, jotka aidosti kiinnostaa sitä yleisöä. Sen lisäksi meidän pitää tietysti visuaalisesti viimeistellä tämä kaunis annos, eli tarjoiluvaiheessa tuodaan ne visuaaliset elementit mukaan ja näitä esimerkiksi siis kuvat, videot, grafiikat ja nämä on semmoisia, mitkä aina sopii niin kuin sen käyttäjän arkeen, eli ne pitää tuntua paitsi sun brändiltä myös niin kuin semmoisille tunnistettaville sen kohteen osalta. Sen jälkeen meillä on esillepano, eli mietitään oikeasti ne kanavat, mihin me tämä meidän keitto tarjoillaan. Eli onko se sitten verkkosivustot, sosiaalinen media, uutiskirja vai joku muu, niin se pitää miettiä tarkkaan ja sitten myöskin se keitto maustaa sen kanavan mukaisesti. Sen jälkeen me ollaan muuten valmiina, mutta meidän pitäisi niinku vielä tarjolla, eli siinä vaiheessa tarkistetaan, että kenelle annos viedään,
puhutteleeko tämä ostajapersoonia, onko maku oikeasti kohdallaan, onko äänensävy oikea, näyttääkö se houkuttelevalta, onko siis se visuaalisuus kunnossa, onko keitto tarpeeksi ravitsevaa, eli tarjoako se apua ja inspiraatiota sen kohderyhmän tarpeisiin.